päämäärätietoisuus. Tämä tarkoittaa sitä, että kykenee työskentelemään niin, että on omia päämääriä ja on yhteisiä päämääriä. Ja, miten sä toimit, jos jotain tapahtuu vastoin sun tahtoa töissä? Kyllä, kai se on toteltava. Jos miettii sitä, että sä haluaisit jotain saavuttaa tai jotain jonkun asian lyödä läpi, niin pystytkö sä tavallaan ottaa huomioon muiden ihmisten etuja? Joo, kyllä varmaan. Herra Keto, olette saaneet Suomen huonomman kirjailijan palkinnon. Miltä teistä tuntuu? Sillä hetkellä vai nyt? No, sillä hetkellä. No se on eräänlainen, se vaatii yhtä paljon työtä kuin Finlandia-palkinnon saavuttaminen, eli kyseessä on tietynlainen anti-Finlandia-palkinto. Mitä te teette nykyisin sitten? Harrastan rumpujen soittoa ja kirjoitan ja sitten olen alkoholisti ja seksiaddikti. Okei, kiitos tässä haastattelussa. Muistakaa vielä se, että rakkaus on elämän ensimmäinen prinsiippi. Love supreme. Kutsuuko sinua Taunoksi vai Unskiksi? Kutsu Unskiksi. Okei, mistä sen sinun lempinimi tulee? Se tuli koulukiusaamisesta. Aha. Taunolle nettiin Uunoksi 12-vuotiaana ja siitä Uunosta tuli Unski. No niin. No en voinut sitä mitään. Se on iskustunut. Niin, okei. Okay. Se on niin yleinen kutsumanimi, kaikki kutsuu. Okay. Kerroksä vähän, miten nämä pari ensimmäistä päivää täällä koulutuksessa on sujunut? No, siinähän tuo hurisee. Niin. Kauan sä et ollut pois työelämästä? No, ehkä vuodesta 1993, muistaakseni. Pieni taimu käy sen väärän puolelle. Mielestäni tuo kappale Urjan hymni. Tulin työvoimatoimiston haastatteluun humalassa, koska minulla oli pitkä ryyppiputki vaiheessa. Siitä huolimatta, tai sen takia, minut hyväksyttiin Järvenpään sosiaalisairaalaan työvoimatoimiston selville vesille kurssille. Mies heräsi kuten aina ankeaan aamuun. Vähänpä hänen elämässään enää ilonaiheita oli. Päivittäiset käteenvedot ja yhä tihentyvät kännit muodostivat hänen kyseenalaisen elämänsä ainoan sisällön. Tänä aamuna hän heräsi vieläpä poikkeuksellisen ankealla tuulella. Oli nimittäin aprillipäivä. Taas häntä yritettäisiin uunottaa jollain sietämättömällä kepposella. Hän vihasi aprillipiloja ja ihmisten idioottimaista kikatusta, joka kaikui pilan uhrien korvissa vielä pitkään jälkeenpäin. Jos hän olisi viisas, hän ei tänä aamuna nousisi lainkaan sängystä. Mutta tyhmä kun oli, hän nousi ylös. Hän avasi rullakaihtimen ja tuijotti ulos. Huhtikuu. Oli alkanut aamulla helteisenä, mutta jo puolen päivän aikaan satoi räntää. Joka tapauksessa hän päättäväisesti lähti läheiseen ravintolaan syömään joka päivän sen silli- ja kuravesiannoksensa. Vaan vähänpä mies yllättyy, kun tarjoilija tällä kertaa
paljasti kuun alta suussa sulavan näköisen punaisen kalan ja lausahti: Aprillia, syö makrillia ja juo Eviania päälle. Talo tarjoaa. Onko vielä loppupuhe? On loppupuhe vielä. Kolme liuskaa, eihän tuo enää mikään. No. No pidän nyt sitten loppupuhe. Haluatko ne turpaas heti vain? Niin ihan kuin sovitaan. No vittu. Okei, niin epilogi. Nyt mä olen vanhentuva juoppo ja en saa kirjani kirjoitettua, koska minussa on ilmeisesti jonkunlainen peruslaiskuus, enkä sittenkään usko, että maailma siitä paremmaksi muuttuu, julkaistiin nämä tai ei. No sen mä tiedän ainakin, että noin 300 ihmisellä täällä Suomessa olisi pirun hauskaa, kun lukis mun tekstejä. Tämä on tämmöistä syrjäytyneiden tavaraa. Puhutaan asioista niiden oikeilla nimillä. Ja tämä on niin kuin infantiilia, pseudofilosofiasta retoriikkaa sieltävää hölynpölyä, jossa kuitenkin pohjavirjana on sellainen, että me kaikki voitaisiin tulla toimeen keskenään. Ja sen sanoisin, että mitä sylki suuhun tuo, kosteusprosentin mahdollisesti retorisesti. Kiitän huomiostanne. Rakkaat järvenpääläiset, Tauno Keto! All right. Ja seuraavaksi kuulemme Järvenpää laulun. Ei tule ihan vielä. Ei vai? Ei. Minä uskon, että Tauno Keto säilyy mielissämme pitkään. Olemme vihdoin saaneet tekniikan kuntoon ja seuraavat 5 biisiä jyrää Blacksmith! Selville vesille työvoimakoulutus on tarkoitettu tämmöisille pitkäaikaistyöttömille henkilöille, joilla on ollut tai on päihdeongelmia. Tämä ohjaava koulutus pitää sisällään tämmöistä työhakukoulutusta ja sitten työharjoittelua. Mutta sen lisäksi me tarjotaan myös tietoa opiskelijoille näistä päihde- ja riippuvuussairauksista. Ja sitten ihan tämmöistä tukea, sitten henkilökohtaista tukea ja ohjausta liittyen näihin opiskelijoiden päihdeongelmiin. Okei. Tunteeksi kukaan teistä ketään alkoholistia? Mä ymmärsin, että toivomus oli tällä kertaa keskustella päihteiden vaikutuksesta työkykyyn. Oletteko te koskaan nähnyt tai tunnetteko te ketään narkomaania? Voidaan tietysti lähteä. Sosiaalisairaalan päihdekuntoutuksen viitekehys on kognitiivinen terapia. Kiteytettynä se tarkoittaa sitä, että me tarkastellaan ajatusten, tunteiden ja toiminnan välistä yhteyttä. Ja tosiaan yritetään näille opiskelijoille opettaa, että omia ajatuksia muokkaamalla pystyy vaikuttaa siihen omaan toimintaan. Kun Suomessa on kymmeniä tai satoja tuhansia ihmisiä, jotka on riippuvaisia alkoholista, mä väitän, että ei kukaan heistä ole ruvennut käyttämään alkoholia sen takia, että hänestä tulisi alkoholisti. Siis tietysti jos sen itse älyää, ottaa itse sen niskasta kiinni tai perheenjäsenet sanoo, että nyt täytyy linja muuttua, niin kyllähän siitä pääsee skarppaamaan. Koulutuksessa jokaisella opiskelijalla on ihan oma tavoite. Joku ehkä haluaa palata työelämään tai kuntoutua työelämään. Joku toinen ehkä miettii, että pystyykö ollenkaan palaamaan työelämään vai lähtisikö esimerkiksi hakemaan eläkettä. Mutta sen mä nyt ainakin tiedän, että sellaisille ihmisille ei oikein hyvin sovi, jotka ei halua raitistua. Jos ei halua lopettaa alkoholin juomista, niin silloin ei kannata mennä. Kroonisia aivotoimintojen häiriöitä, joista kuntoutuminen vie huomattavasti pitemmän aikaa kuin se 1-2 viikkoa katkaisuhoitoa. Puhuttiin, että nostaa, sä sanoit, että taakkaa niin kuin tuo sen lähelle.
lapsi on pinnassa, niin usein me nostetaan sieltä kaukaa ja otetaan vaan niin käsivarsilla se niin lapsi tähän käsiin. Niin silloin taas tapahtuu se, että on aika paljon painetta siellä alaselässä. Ja kun mä oon ollut terkkarissa töissä, niin mulla on ollut tosi monta pienen lasten äitiä, jotka on tullut selkävaivojen takia. Sitten on, mutta totta kai, oot sä ajatellut ryhtiä ollenkaan silleen, että kun kävelee tai niin kuin ylipäätänsä kun on niin kuin joo. Seisaalla. Sitten yhdestä joutuu ajattelemaan vähän niin kuin koko ajan. Oma ryhti. Miten se kirjoitetaan? Onko se oma ryhti vai ryhdikkyys? Mä ryhti vaan. Joo. Tämän parempaa librettoa en olisi voinut tähän teokseen saada. No, no sinaturen vaatimaton ehkä, mutta no, haluaisin jopa tässä sibelianessa ympäristössä puristaa kättäsi. Tämän tuusulaisen, suomalaisen ja globaalisen kulttuurin tapahtuman kunniaksi. Ars langa vita brevis. Uskin. Mä kehotan varautumaan, että mä kirjoitan sit mitä mä parhaaksi näen. Joo, mutta lisätietoja annan sinne. Myös suolaa, jossa löytää. Siinä on syvä duuni sulla. Museon Amarmanssi. Se valvoi. Katsotaas mitä siellä. Valtion taidemuseo. Kiasma. Kato sinne väistä omia taideteoksia. Myös niinku näyttää. Siis missä? Mitä? Museon väiset sitten. Omiakin teoksia. Mihinkä mä menen? Kiasmaa. Töihin. Mitä tää? Pölin suunnittelu, tietokone. Ahaa, joo. No se on henkilölle, joka vaan haluaa uusia haasteita. Joo. Eli vähän niinku sulla. No. Joo, tasaisesti painat. Aivan, joo. Hyvin menee. Saanko tämän toimia takaperin myös? Ei, pakittaa. Jos sulla on sellainen köntti näin tässä, niin se ei ole hyväksi. Joo. Se menee helposti tuonne muovin ja kankaan väliin. Joo. Mutta kun tarkoitus on vaan nämä reijät. Täällä on nyt muutenkin puintiaika menossa, niin näähän on vasta puitua kauhaa.
joku kaurat tuloseen. Tämä on niille ihmisille, jotka eivät ole täällä. Kappaleen nimi on Avaruusroina. Vanha tuttu slagerimme. Avaruusroina. Te, jotka siis istutte sisätiloissa, te olette onnellisia ihmisiä. Teitä ei uhkaa se hiton avaruusroina, joka uhkaa niitä, jotka ovat ulkotiloissa. Sputnikkien palasia putoilee ulkoihmisten päihin päivittäin. Minä tiedän, mistä puhun. Rakkaani sai roinaa päähänsä. Seuraavaksi eräs yleisöni kovin toivomista runoista nimeltä Top Man. Varmasti ainakin suurin osa teistä tietää, mitä on Top Man. Vakavampi rokaaminen alkoi vähän yli 20. Ei sillä ole suoranaista yhteyttä. Taide ei ole syy niin ryypätä. Se on tullut jotenkin ehkä sen myötä. Mutta. Tämä on millään kertaa siterattu, niin kuin Jendonna sanoi sen juuri sen, mikä mä olisin itsekin sanonut, että alkoholi on mulle tuotantaväli. Onhan se tietysti nautinto ainakin, mutta sitä on niin kauan harrastanut, että ikään ne parametrit on. Ne on aina kyllä uusia, riippuen tilanteesta. Nyt sä oot kuitenkin tässä yli kuukauden ollut tässä koulutuksessa ja tässä on ollut paljon kaikkea tekemistä, toimintaa. Ja sitten ollaan puhuttu tietysti paljon näistä päihdeongelmista ja niihin liittyvistä asioista. Niin onks sun itessä joku muuttunut tai ihan, jos sä mietit sun fyysistä olotilaa, psyykkistä olotilaa? Joo, ehkä jopa parantunutkin. Mm. Se on tietysti, kun tää on semmoinen normaali päivärytmi, että tänne on aina tultu, niin kyllä se muuttaa sitten. Ei tullut viikolla juotu. Mm. Ja se on sitten kannattaa olla ja ylpeä, että jos pystyy niitä määriä ihan itse vähentämään, kun kuitenkin ollaan puhuttu, että et se ei ole mitenkään itsestäänselvyys, että pystyy vähentämään juomista itse. No mä nyt olen kuitenkin lähtenyt siitä, että kyllä mä koitan niin kuin asiat hoitaa kuitenkin juomisesta niin huolimatta, että en mä silloin oikein niin kuin enää. Mä oon varmaan sanonut se aikaisemminkin, jossakin vaiheessa näitä haastatteluja voi olla tuolla meillä. Että mä en katso ansaitseväni oikeutta juoda, jos mä annan asioita retkahtaa ihan siis silleen, että mä en et jää asiat hoitamatta, niin silloin mä en niin kuin ole sen alkoholin arvoinen. Okei. Tämä on kuitenkin semmoinen ainutkertainen elämä, niin onko se työssäolo nyt sitten se niin autuaksi tekevä juttu, että sä tienaat pikkasen enemmän rahaa ja menetät puolet vapaa-ajasta, kun pitäisi ehtiä jossain vaiheessa nukkuakin, niin onko se sen saavutetun snadin lisäansion arvoista yleensä noin filosofisesti jotain. Se on tietysti yhteiskunta ei oikein niin kuin katso hyvällä sitä, että ollaan työttömänä tai niin kuin yhteiskunnan elättinä. Se, että jos ajattelee taas. Tällaisessa hyvin muuttuu. Mutta jos ajattelee vastakkain sitä, että ei ole töissä ja ryyppää aika paljon ja sitten toinen vaihtoehto, että on töissä ja on vähemmän aikaa ryypätä, niin kyllä siinä elinikä voi vähän pidentyä ja voi pysyä vähän terveempänä. Ja, kun tämä koulutus loppuu, niin
että sullakin olisi jotain jatkosuunnitelmia sitten, ettei se ole se tilanne taas se, että sä jäät vaan suoraan kotiin. Ja... voi sitä silleen tehostaa, että jos vetää vähän napaa sisään. Tuntuuko ihan hyvältä? No. Vai onko jäykkää? Aha, nyt jänis meinaa karata. Jalat pitää kans. Joo, mä sain tuolta työttömien tuvalta harjoittelupaikan. Hyvä. Onko se kuullut siitä? Joo, mainittiin itse. Joo. Mä menen sit niinku appariksenne. Joo. Siellä on niitä tietokoneet se ylhäällä, niin mä ajattelin, jos siellä pystyisi vähän tekemään tätä kirjoitushommaa, jos nyt siellä joku saa pikkasen kyllä näyttää mulle. Mä en periaatteessa Wordia oikein osaa. Muuta kuin intuitiiviselta pohjalta, että mä kokeilen. Mä en muista niitä, missä pitää kaksoisnäpäyttää tai niitä työkaluja. Mutta ne on mä nyt vähän kirjoitellut jo tuolla. Meillä on seurakuntaa, ei kun tuolla maatalousopistolla tätä ATK on tässä koko päivä. Sitten me mennään vielä seurakuntaopistolle. Niin joo. Se on kai enemmän internettiä ja sähköpostia, mutta niiden teko, mutta kyllä sinäkin on tietysti. Ei siinä varmaan niin äkkiä ehdi, kyllä mä siinä lisäopetusta tarvitsen, mutta se on tekemällä sitä opetusta. Nimenomaan, joo. Tosiaan varmaan, että silloin jo aikaisemmin puhuttiin, että kävylle olisi sitä jotain puuhommaa tuolla ja sitten Jarno keskittyisi näihin talkkarihommiin ja sitten Unskille tietysti varmaan kanssa kaiken näköistä, mutta Unskiin kanssa kiinnosti noin tietokoneet tuolla. Ja... kun tänne tulee uusia ihmisiä, niin me toivotaan niiltä uusia ideoita ja yritetään saada tätä taloa sellaiseksi. Sellaiseksi, että tämä on meidän paikka, saada osallistumaan ihmiset ja kehittää, keksiä toimintamuotoja, sellaisia, joita ihmiset tarvitsevat. Eli mä nyt laitan kaikille alustavasti tuonne 19. lokakuuta, niin katsotaan sitten se, että siinä lokakuun puolessa välissä sitten, mikä se tilanne sitten on itse kullakin. Meillä nyt on tarkoitus, että opiskelijat käy joka toinen maanantai tuolla meidän sairaalassa. Meillä on sitten tämmöisiä lähipäiviä, että meillä on siellä vähän sitten vielä koulutusta. Se on maanantai-päiviä? Joo. Eli seuraavaan nyt sitten 80. Kellarissa on ne EU. Jos meinasin rupea tulemaan siihen, että tarviiko niitä rupea säkittämään? EU-ruokia, eli... pitäisi säkittää. Eli tämä tämmöinen elintarvike... jakelu, jonka EU maksaa ja joka toimitetaan vähävaraisten haettavaksi. Missä se on se lista, mitä tulee näin? Se on tossa. Ei tarvitse kynä. Tämä. Onko siellä aivan siellä yhtä klassi ylhäällä, että tässä on näitä tuoda ylös etukäteen. 40 on hakenut 19. päivä, 20. päivä on. Niin se oli torstai. 21.
hienoa, eikö? No niin. Multi-instrumentalista nipun päijässä. Aina eron siinä, mä en osaa soittaa mitään kunnolla. Jees. Istu. Mitä? Juotuna. Mitä se on musta? Vettä. Joo. No, mitäs koulu meni? Milloin se äippä tulee? Onko se... Mitä toi kello? Tuo niin, Ismo. No ei mitään kiire, mulla on. Saatko se täällä? Tosin täällä on aika tylsää tietysti. No, mutta... Mitä? Häh? Eilen duunasin nää vähän niinku aikajärjestykseen, tuli tällainen pino näitä käsittelemättömiä yhtiöjä. Se, että mä olen vielä noin 4 vuotta näissä kirjoituksissa perässä, niin ne eivät ole ehkä ihan tämän hetken juttua vielä, mutta mä yritän saada itseni kiinni tässä. Mitä tänne on taas tullut? Nyt mä paan vaan nää ylös tähän suunnilleen, mitä tuolla on, ja sit sen jälkeen tulee vielä tiukempi karsinta. Siis... Säästetään semmonen kurantti ja loput roskikseen. Onks näitä koodata enää mitenkään? Vai pitäis kaikki kirjoittaa uusiksi? Joku, jossakin mulla oli ne ohjeet. Onks se tuo? Eli... Jos... Väärään mestaan. Nuoli. Näppäimet. Et saa puhua. Ai se suu. Minä. No. Soitin mies sulle, mutta se olit varattu. Mä voisin sanoa, me jo sain apua. Kato, kun tästä on rengas mennyt tyhjäksi, niin nää vaikka on ollut vararenkaa tässä. Mitä Leena? Onko sulla jotain... Tossa vissi joku vääntö yksikö. Miten vitussa? Ei tää nyt olla näin vaikea. Mä voin. Pitääks tää jumalauta laskemaan? Venttas hetki. Täytyy polttaa röpyä. Varo, ettei se kato lippeessi talta pois. Eikö se oo vielä? Kyllä ne lähtee, mutta on vaan niin saakeli. Älyttömän kireen. Kato ne. No nyt alkaa lähteä. Eikä lähde yhtään. No, tää vaan joustaa. Jumala. Vähän liikkuu. Nyt lähti. Niin juuri ja seinä. Rikki hiheni ja se, hän haluu välin rikkava staari sitä. Miten se sopii?
mitä me voin sanoa, että voi emäsian vittu. Mä oikeastaan, mä en niinku surenno niinkään hirveästi noita frendien kuolemaa, koska se on väistämätön tosiaan, se vaan niinku tulee semmonen armoton vitutus. Mutta kai heitä suree siitä, tai kaipaisi siitä. Turhauttavaa. Halo. Moi. On soitettu, perkele. Siis niin paska kuin olla voi. Niin, en mä tiedä jo. Oliko se leirin lattialta se löytyvä? Joo. Joo. Niin joo, huulet sinisenä. Joo, ja sit sinä aamuna niin soitti toi... Venaa nyt toi... Mikä kun te kävitte siinä meillä, kun oli toi Jyrki telannut. Niin joo. Joo. No mun kuoli tää mun ryyppykaveri, tää Jorkki, kyllä se Jorkin muistat. Joo, no se delasi 3 viikkoa aikaisemmin sen broidin delasi. Sydän pysähty, joo, on. Tästä on mennyt, joo. Who's next? No mä oon täällä työharjoittelussa. Mä kirjoitan just tässä romaania. Joo, all right. No niin, yes, all right, joo, moi. Turman sanomia. Miten tätä kokonaisuutta voi nostaa vähän ylemmäksi? Joo, kiva poistaa Delan näiden friendien nimien puhelimistaan. Silloin kun tulet, tuo jalusta. Vieläkö on jotain muuta? Kässäri on. Onko narua? Sun pitää nyt ajatella sillä, että se editoidaan, mutta se, sulla on 2 kameraa käytössä. Miten sä saat tästä nyt mahdollisimman hyvä juttu. Niin sinä tiedät, että miten me löydetään se leikkauspaikka, mikäli sä... Aika hemmetin moni jätkä on lähtenyt tutuista. Ei ole enää hengissä. Ja se harmittaa sikäli mua, koska nyt tällä hetkellä mä olisin niin kuin tarvinnut juuri heidän apuaan näistä. Tiedä vaikka miten hulluja projekteja tulisi nyt. Saanko mä 5 sekunniksi käsikirjoituksen kohtaukseen? Saat, en minä sitä kieltä. Terve, mitä Mauno? Puolisen tunti. Mitäs sinä sanoit? En mä tiedä. No niin, pysytään edes hieman tekstissä. Niin. Kautta Taalan rannan, Forssa, Posio, kameramies. Koska siihen aikaan, kun mä tein niitä, mä olin aika kipsissä. Mä en niinku saanut itsestäni irti sitä kaikkea juttua, mikä mahdollisesti nyt lähtisi, mutta yksin nyt mä en pysty siihen. Mä tarvitsin just tällaisia todella hulluja sekopäitä tekemään näitä juttuja, mutta niitä ei ole enää. Ne hulluimmat on jo delanneet. Paus, kamerat, käy!
otos kuuluttaja ja otetaanpa sitten otto 2. Osahan teistä porukasta on ollut tässä sairaalalla vielä työharjoittelussa tämän alkuajan. Mutta ne, jotka nyt on ollut muualla, niin te voisitte tänään sitten käydä tapaamassa teidän näitä omia ohjaajia. Eli Rune ja Unski mua tänään tapaa jossain kohtaa. Sovitaan vähän myöhemmin. Tällainen ohjelma tänään. Mutta te olette kanssa viihtyneet tai olette olleet töitä? Joo, pöytipäivästä. Ei olla toistaiseksi vielä tapeltu aika mitään. Ei ole ollut tukenuotta silloin. Onko se ollut, no ulkotöiden, onko se ollut, onko se ollut väsyneet? Ei. Meillä on siellä ulkona pallolle kuin sisällä. Niin. Onko se vaikuttanut mikään esimerkiksi uneen tai muuhun, kun on ulkona? Ei. Ei. Se voi huomaa. Jätkä kaikki lähtee. Eikö sä silloin vähän puhunut, että se jaksaminen tai sitten, että pystyy kirjoittamaan? Niin pitää... Se on, joo, siinä mä oon saanut semmoisen niin jonkunlaisen uuden toivonkin no, niin. Nyt viimeinkin. Että tämä on ihan kuin joku semmoinen maaginen juttu, että se tilaisuus lykätään mulle väkisin eteen. Että käytä nyt sitä perkele hyväksi. Tämä voisi olla, ainakin kannattaa kokeilla. Että siinä on valtava duuni, mutta ei sitä kukaan muukaan tee elämää sitä itse tee. Niin. Joo. Aion ainakin yrittää. Se on saanut aikaiseksi. No, tietysti se, että kun on fyysisesti paremmassa kunnossa, niin yhtä lailla sitten pääkin toimii paremmin. Ja se, että on jaksaa. Ja sitten kyllä sitä, niinku, mulla oli pitkään semmoinen, tai ehkä se oli masennuskausi, että mä sanoinkin mitään aikaiseksi. Sitten mä rupesin epäilemään itsekin, että onko mä yleensäkään mikään kirjailija. Sitten välillä kun lukee noita omia tekstejä, jäpäläpölyä tai itse asiassa loistavaa tekstejä, mitä niitä pöytälaatikkoa jättämään. Mä ajattelin jopa semmoista hommaa, että jos tuonne pääsi niin jatkossakin harjoittelemaan, mä oon tykännyt tuosta paikasta, niin siinä voisi olla sekä niin kuin tämmöistä työllistävää, aktivoivaa merkitystä, plus sitten, että mä voisin tehdä tätä kirjajuttuakin siellä. Sun kannattaa nyt jutella siellä ihan kysellä Aimolta, että palkkaako se sillä työllistämistuella. Niin. Ja sitten ihan voi suoraan kysyä, että ja mä en tiedä sitten, onko se niitä järkevää yleensä. Siis mä mietin just niinku toimeentulon kannalta, niinku, että palkattaisi, koska mulla jää enemmän jopa rahaa tässä tällä, vaikka tuntuu 8 euroa vähän, mutta että siinä ne ei varmaan pysty maksamaan kuitenkaan semmoisia palkkoja, että sillä sitten pärjäisi. Niin, siis nyt varsinkin tällä, niin ne ei putoa ne muuttuvat, mutta silloin jos mä saan palkkaa, niin silloin niin, se varmaan menee ne tuet, että sitä mä en tiedä, että onko siinä. No niitä voi selvittää, mutta kyllä mä sitten kuitenkin suosittelen, että jos on mahdollista sitten
niin pääse sinne kuitenkin joo, sitten työsuhteeseen, niin on se kuitenkin eri se oma rooli sitten siinä työyhteisössä ja kuitenkin. Täytyy kyllä tosiaan katsoa toi se palkkaus, että en mä voi kyllä persnettoa kyllä ottaa tosta itselleni, niin mulla on muutenkin aika tiukkaa toi, että jos mä tiedän tuolla vähemmän kuin täällä harjoittelupalkaa, niin silloinhan se on kyllä. Sä saat työmarkkinatukea. Mä saan työmarkkinatukea ja sitten toimeentulotukea ja asumistukea. Tuntuuko susta ihan mahdottomalta, että sä hakisit ihan jotain normaalia työpaikkaa? Mä en tiedä, onko se mikään outoaksi. Niin. Tiedätkö sä nytkin tuolla? Mentaali ei kestä sitä. Niin, mutta jos olisi joku semmoinen, jos se työympäristö olisi semmoinen, mikä sitten olisi kuitenkin. Niin, mikä se sitten on? Eikö ne ole näitä kierrätyskeskuksia? No ei, mutta esimerkiksi jotain sanoa, että jotain pihahommia ja ulkohommia tykkää niin tehdä. Niin. No, tuossahan niitä riittää. Niin, niinpä. Mutta jos olisi ihan vaikka semmoinen liksa, mitä nyt on esimerkiksi kiinteistöjä jossain pihahommissa. Niin, no sitten se liksa täytyy kyllä olla aika niitä on hyvä, että mä en tiedä, onko se raha nyt niin autuaksi tekemä sitten, että mä en nyt sano tuohon vielä mitään. Mut nyt kuitenkin on ajatuksena, että sä jatkat harjoittelua täällä sitten. Joo. Et on töitä niin ja joo, mä ajattelin jopa sitä, jos on mahdollista niin kuin tämän harjoittelun jälkeenkin jatkaa tässä. Mitäs luulet? Miksi ei? Siis palkkatuki palkkatuella. Niin, tai sitten tällä, mikä tämä on, tämä työharjoittelutuki. Joo. No, ihan mahdollista. No, jatketaan harjoittelua ja me ollaan vielä työvoimatoimiston näiden ihmisten kanssa tässä yhteydessä, meidän näiden opiskelijoiden jokaisen tilanteesta erikseen, että mitkä on ne tavoitteet. Ja jos se tavoite on jollakin se, että haluaisi pääsisi työllistämistuella jonnekin töihin, niin mä uskon, että työvoimatoimisto puoltaa kyllä. Ei perhana! Nyt mä panin Jarnon paperiin. Tähän pitää ottaa jatkopalat sinne. Sieltä pikkunauluilla ja sitten tästä tuohon lautaan, mikä tässä on, pikkunauluilla ja täältä samankin. Tuonne ne ylettyy naulaa tuot päällä, että helvetissä. Joo, jotain tämmösiä, niin. Niin, jotain tämän mittaisia suuria. Prismasta 995. Tää on yhdenkin kannattu. Kyllä kai tähän mahtuu miljoona se luulisi. No tuolla se oli noin. Ei niitä saa poikittaa laittaa. I know. Ei se mene mitenkään päin. Mikä vittu tässä on? No, tässä on ainakin, jos toi välkkyy toi valo, niin ei saa poistaa sitä. Mitä tässä on? Mikäs mä sitä saan? Vähän syömään. Ei. Sulla voi olla vielä. Miksi sä voidaan nyt mennä? Sitten tehdään siitä kasvulaita, niin tulee tarinaa kaksi. Oho. Lähdetään yhtään kasvulaita. Moneen aikaan mennään syömään. Jos
Perkele, ei se lähde mihinkään. Mitä muita hakukoneita oli kuin Google? Ken kerran tänne tikkunsa työntää, saa kaiken toivon heittää. Joo. Molanta me mentiin Safkalle. Tässä sitä on esimerkki suomalaista työvoimapolitiikasta. Me siivoamme urakkatahtia pihaa eurolla tunti. Onko tässä mitään järkeä? Jos tästä saa rahaa, niin työttömien tupa lunastaa rahat. Me ei saada pennin jeniä tästä hommasta. Tämähän on uusinta uutta tässä suomalaisten syrjäytyneiden ja mielenterveysongelmaisten ja puljukkojen muiden pakkotyöllistämisessä. Eli, jos tästä saisi palkkaa, niin tämmöistä pitäisi maksaa tuommoinen, mitä mä nyt sanoisin, 10 tunti vähintään. Mieluummin 15. Meillä on sitä paitsi ehdotettu kaiken maailman remontti- ja rakennushommia, ei meillä ole mitään oikeuksia. Ainoastaan velvoitteet. No, katsotaan mitä tuleman pitää. Voisin sanoa, että tänä syksynä olen saanut tuolla haravoinnista, niin mä oon tätä myöten täynnä sitä. Kyllähän tätä tekee. Jää varsinainen homma tekemättä, eli kirja. Myönnettäköön tätä, tämä on vasta toinen päivä, kun me ollaan tämän kaltaisessa hommissa, mutta minä näen alttiin jatkuvuuden tälle hommalle myös. Meitä käyttäisi mielellään tällaisen. Päätin sitten, kun oltiin niin kauan tunnettu, että hän on kirjoittanut kirjan Suolimakkaraa, että minä luen sen vaikka henki menisi. Se kirjan sisältä löytyy yksi tämmöinen 14 sivua pitkä novelli, joka kertoo arvokisakennosta. Ja tämän kirjan luettuna, niin ehdotin Tauno Kedolle, että mitä jos lähettäisit ton kirjan tonne Suomen huonoimman kirjallisuuden seuran kilpailuun, jossa annetaan tai yhdelle suomalaiselle kirjalle vuosittain Anti-Finlandia. No, uskin sitten tekin niin ja sattumalta voittikin sen. Jari Tervo tuomaristona ja hän kirjoitti Helsingin lehteen, että tuomaristomme päätös oli erittäin yksimielinen. Me ollaan syydytty tälle planeetalle rakastamaan. Avaamaan silmiä. Laajentaa tietoisuutta. Joo, makali. Joo. Thank you.
ainakin omaa elämässä, kun mietin taaksepäin, niin monesti olisi voinut käydä paljon huonomminkin. Sillä ajatuksella vähän, että niin kuin kumminkin on ihan hyvin käynyt, jos näin kauniina maanantai-aamuna on täällä, niin kai siitä on hyvä olla ihan positiivisella mielellä. Eli miettikää, miksi istui juuri tässä. Mikä on elämässä kuljettanut istumaan siihen, missä juuri istut? Niitä ammatteja, joissa mä oon työskennellyt, niin ei enää ole. Eli siis mä oon reprokuvaajana ja emalin polttana, eli kattilan paistajana, ei tämmösiä duuneja ole. Ja... No, emalin polttana ja kattilan paistajana? No joo, mä oon Hakmanilla, mutta eihän sitä firmaa enää täällä ole. Se oli semmoinen työvoiman tuollaista määräämä duuni kanssa ja ne otti mut sinne. Mä olin siellä 1,5 vuotta. Sitten lukee näin, että olen juoppo ja työvoimatoimisto määräsi minut tänne. Olisin saanut karenssin, eli ne olisi suostunut heidän pakkotoimiinsa. Ja nyt mä oon työttömien tuolla työharjoittelussa ja yritän opiskella itsenäisesti tekstin käsittelyä, että saan suurromaanini niin valmiiksi. Opetellaan hyväksymään sitä olotilaa, mikä meillä on. Ja sitten kun huomaa, että mä hyväksyn sen olotilaa, mikä mulla on, niin ne ikävätkin tuntemukset pikkuhiljaa helpottuu. Ja haet semmoista tunnetta, että sulla on lupa hellittää. No en mä tiedä, miten se lähti liikkeelle. Että sinne vaan ilmestyi se ukko yksi päivä. Onko tuolla jeesaamaan? Se oli työnjohdon mielestä ok. Ja... Mutta ei nyt ole tullut. Jaa, paitsi tämä, meitähän kysyttiin tuonne suomalaiseen kirjakauppaan niin kuin joulukirjojen paketoijiksi. Mä sain mulla loppuun 60. päivä. Olettaisin, että tämän teoksen nimeksi tulee Pöyhkeä kurjalista. Tämä viittaa tämmöiseen Ranskan vallankumouksen aikaiseen juttuun, mutta niin kuin sovellettuna nykypäivään. Niin pääasiassa tämä pitää sisällään mun juoppatoilailujani yhä suuremmassa määrin, eli tästä jää kaikki poliittinen yhteiskunta vähemmäksi. Mutta nyt kun mä kirjoitan tätä selvin päin, siis referoi yleensä mä otin aina pari drinkkiä, niin se itsekritiikki muuttuu. Silloin luulee, että tämäkin on, mikä tahansa paska on mukaan hyvää. Ei se ole niin. Sen takia sitä ei pitäisi edes lievissä rinkeissä tehdä. Tai aikaisemmin mä olin vähän tässä kirjoittaessakin. Niin keksin sinne yleensä niin kuin väliin kaikkea. Nyt mä pikemminkin karsin. Että kyllä mä jotakin muutan, mitä tulee mieleen, mutta aika vähän. Kokonaisuudessaan tätä jaksoa, kun sä oot tässä 4 kuukautta ollut, niin kyllähän susta näkee
että oot fyysisesti kuntoutunut, kun oot vähentänyt juomista. Tai ainakin susta näkee, että sä oot aktiivisempi ja varmaan se itse voit paremmin. Meinaat sä, että mä olin alussa ihan täysin räjähtänyt. No! Voi ollakin, joo. Ja se, että kyllähän tuolla tapaa, jos sä mietit sitä sun elämääsi ja muuta, niin... Tällä pärjää, tällä niin kuin sanotaan, vaikka nyt on taloudellisesti niukkaa, mutta kuitenkin täällä tulee toimeen. Kyllä toi niin kuin jeesaa tämä harjoittelutuki. Että se palkkatukihomma, se on ihan, se on huuhaa juttu. No, mutta sä mietit. Niin kuin tämä Virtanen sanoi siinä ihan selkeästi, kun se ilmoitti ne summat ja näin, että siitä sitten vähennetään vielä nämä työnantajan nämä eläke- ja sosiaalimaksut näin, niin plus siitäkin verot pois, niin eihän siitä... Se on paljon epäedullisempaa mulla olla tässä. Tuli se valtiollekin halvemmaksi, mutta maksaa vaan tää 8 euroa. Samoin. Kokeillaan nyt ainakin sitä, jos se käy. Katot sitten. Joo. Mut sit muuten, kun mä mietin sitä meidän näkökulmaa siihen, että kun kuitenkin tässä on ollut tavoitteena tässä koulutuksessa, niin miettiä teidän sitä tämänhetkistä työ- ja toimintakykyä, niin kyllä se mun mielipide on, ja se, mitä tässä nyt ollaan nähty tämän 4 kuukauden aikana ja minä ja muut työryhmästä, niin kyllä sä oot kuitenkin meidän näkökulmasta työkykyinen. Että ei sulla ole mitään fyysisiä eikä mitään semmoisia psyykkisiäkään rajoitteita, mitkä sitten tavallaan estäisi sitä työntekoa. Et lähinnä se on sun omasta motivaatiosta kiinni, niin, että no millaisessa työpaikassa työssä sä voit viihtyä tai mitä se, mikä on no, semmoista. Tuolla mä oon viihtynyt, se on silleen, että mä koen, että se on muutenkin semmoista niinku yleishyödyllistä hommaa, että niin, siinä jeesataan. Niin. En mä niinku mitenkään näkisi sitä, tai siis näen niin, että voisit ihan hyvin olla työelämässä jossakin kohtaa, kun löytyy semmoinen paikka, mikä sitten sopii sulle. Että tämähän on juuri se oikea paikka. Niin. Tämä on ihan siis se, mihinkä niinku pystyy venymään henkisesti ja fyysisesti. Niin. Ja jos sä sinne nyt saatte sovittua, että sä jatkat siellä, niin kannattaa olla aktiivinen ja lähteä sit kunnolla siihen toimintaan sit mukaan. Mutta kyllä tämä on ollut ihan hyvä homma. Tämä oli yllätys vähän mullekin, että tämä oli sittenkin näin niinku positiivinen juttu. Mä panin tuohon palautteeseen, että toivottavasti vastaavanlaisia kursseja järjestettäisiin jatkossa, koska näistä on kyllä ihan selkeästi enemmän hyötyä kuin niistä semmoisista tyypillisistä työnhakukursseista. Onhan tästä ollut siis silleen hyötyä, että moni on näilläkin kursseilla niin saanut jotain lisäpotkua. Ei siinä mitään muuta kuin onnea tulevaisuuteen. Kiitoksia. Olkaa hyvä ja ottakaa tästä sitten, katsokaa vähän kokoa ja väriä ja sen mukaan, että tässä on isompia tässä, missä on näitä tummempia. Myöskin se värillä saattaa löytyä ihan sellaisia miesten kokoa, että valitkaa siitä. Ja sitten täällä on tällainen avainkotelo myöskin niin, teille. Avainkotelo, kun sinut teuvontamista on lahjoittanut. Niin. Joo. Mutta ottakaa sukat ja sitten tuossa avaimen perään pieni. Käsillä ja sydämellä muistaa Tuusula vanhempi neulomaseura teitä. Ollaan ylpeitä, että kaikki olette suorittanut koulutuksen loppuun ja olette olleet tosi mukavaa porukkaa kaikki. Toivotetaan koko työryhmä teille onnea sinne tulevaan. Ja... Mut hei, nyt todistuksen jako. Taulukito. No niin, olisiko hieno. Niin, ja onneksi. Okay. Kiitos. Samoin sinulle. Otat muovitus. Joo. Sitten siellä on Mirko. Ja jäätä ei pääse palaamaan. Niin. Jarno Pavlioni. Hyvä, kiitoksia. Voi halata nyt vielä. No halata. Sä oot niin pitkä, että se on vaikea halata. Oli tosi hieno kuulosti. Oli tosi osaava kuulosti. Kiitos. Kiitoksia, hyvät joulut. Koska sulla on viimeinen päivä, niin tietäis vähän tehdä sitten sulla se jotain on... lähtiäisiä. Siis viimeinen päivä? Niin. Oletko mennyt töihin sitten? Siis niin. Siis mä jatkaisin tätä työharjoittelua. Aivan. Tee ihmeessä papereita valmiiksi siellä. Se, joo, ne antaa se työkkelistä varmaan jonkun lapun, mikä pitää. Oletko mennyt yläkertaan vai puolestaan vai minne? Ei, kun siis ihan tätä normaali yleismiesjantus menikin. Eli sä oot niinku talonmies.
No, se on silloin se... Tätä samaa joo. duunia, mitä mä nytkin oon tehnyt. Tuu meille toiminnanohjaajaksi. En minä osaa, en mä tiedä mitä semmoinen on edes. Mä oon Hantti hommissa täällä ja sillä sipulla. Se, mitä ei yleisesti tiedetä, on se, että meistä kullakin on toinen elämä. Kyse ei ole välttämättä reinkarnaatiosta. Toinen elämä on linjallinen tämän elämän kanssa, kvanttikausaalisessa paralleeliaksioomassa. Tuolla jossain on toinen elämä, mitä elämme. Para-aikaa. Para-aikaa. Vaikka emme sitä tiedä. Toisenlaiset perheet, toisenlaiset ystävät, erityyppiset haasteet ja vastoinkäymiset. Kuitenkin aina niin samat, vääjäämättöminä sosiogrammeineen. Heräsin kesäisenä autereisena iltapäivänä kerran. Heräsin toiseen elämään. Vieraaseen maailmaan. Elin kuolleena auringon alla. Näkymättömänä, aistimattomana oli silmieni edessä koko ajan. Toinen elämä.